Ja tervetuloa Roitsu Vlogsia tänään meidän kokkinurkkauksessa. Kokkaillaan tuommoinen nyhtöpossu paniini uunissa. Ei ole pari laita, pakko tehdä uunissa ja tämän näköisellä raaka-aineksilla. Ranskalaisia patonkeja, mozzarella, sitten cheddar dippi, jos ei tälläkään kertaa onnistu, niin sitten heitetään kosken laskijaa, sitten tomaattia, palvirouhetta, nyhtöpossua, maitoa, ruukkosalaattia, valkosipuli tahnaa, aioli majoneesi, valkosipuli sekä paprika majoneesi. Semmoset tuli raaka-ainekset ja tosiaan nyt väännetään taas tuota vanhaa tuttua dippiä, mikä meni viimeksi liian kuumaan nesteeseen ja nyt kokeillaan vähän kylmempää ja vieläpä vispilällä. Rautavispilällä ei kannata teflon kattiloita raaputella, mutta nyt mennään sillä tyylillä, koska ei ole muovi vispilää, joten eikä tässä, ruvetaan hommia ja aloitetaan patongin puolittamisella. Otetaan pari patonkia, halkastaa pieni voi pinnalle. Sitten otetaan mozzarella, revitään tuohon päälle. Siinä meillä mozzarella. Sitten tätä uuniin siksi aikaa, että kaikki on silleen todella hyvin sulanut tähän ja patonki on imassut ton voin tuolta itteensä. Olisin kyllä halunnut paistaa tämän patongin sisäpuolen silleen isolla paistotasolla, mutta täällä ei ole semmoista, joten pakko mennä uunilla, joten heitetään uuni. Uuni heitetään tuommoinen 150 ja keskilämpö. Ja nyt tehdään uusiksi tää dippikastike, kattila, pari desiä maitoa. Nyt on kylmä maitoa, sit heitetään dippi. Meikäläinenhän ei tämmösiä dippejä aina käyttänyt, mutta kokeillaan nyt vielä kerran pikkuhiljaa siis ja sekoitellaan vispilällä. Nyt alkaa paksuuntumaan ja niin kuin näkyy, niin kuplahtelee. Se on nyt kiehautettu, joten levy kiinni. Sekoitellaan vielä hetki aikaa. Eikä ole kyllä paakkusta. Nyt ei ole paakkusta. Hirvittää kyllä tämä teflonpannun kohtalo. Se alkaa olla aika lailla siinä. Siirrän tänne syrjempään. Ja antaapa siellä viilentyä ihan raossa. Hyvä tuli. Nyt tuli kyllä hyvä. Yes. Kiitos. Otetaan tomaattia. Vaikka pari kappaletta. Huhtastaa. Sittenhän tämmöstä isompaa slicea. Siitä meillä tomaattia. Tämmöstä tästä tuli joka tapauksessa. Ei ihan hirveästi eroa viime kertaiseen. Tällaista tää vaan on. Kyllä, kyllä. Eli ensi kerralla testaillaan sitä Santa Maria. Miltä tää maistuu tällä kertaa? On aika tsettärinen. Erittäin hyvä lisuke kuitenkin. Uunissa tän näköinen meininki. Sitten otetaan paistin pannu. Levy kuismalle. Pannulle palvirouhetta. Ruukkusalaatit tuohon omalle lautaselleen. En tiedä kuvaasko kamera, mutta siinä on palvirouhe ja nyhtöpossu sekaisin ja meinas mennä liian kuivaksi, joten otin äkkiä nyt tässä pois. Mut siinä sitä nyt on. Uunissa alkaa olemaan mozzarella tommonen ruskettunut. Otetaan noikin pois. Siinä meillä sulanut mozzarella, ruukkusalaatti, tomaatti ja cheddari dippi. No niin, ja nyt on tässä vaiheessa patongit. Nää on tältäkin puolta vähän tämmösiä tummempia jo, erittäin hyvä. Siinäpä meillä systeemit, sit ruvetaan rakentelemaan. Pistetään ensin pohjalle paprika majoneesia. Sitten salaattia. Sitten heitetään pulled porkkia. Reippaasti nimenomaan lämpimänä vielä. Ai ai. Sitten heitetään dippiä. Ei riittänyt ihan kaikki, joten jatketaan kosken laskijalla. Sitten vielä vähän salaattia, loput salaatit sekä tomaatti. Ai et, nyt näyttää kyllä hyvältä. Ja lopuksi vielä kaikkien päälle valkosipuli aioli majoneesi. Sitten heitetään kiinni, nostetaan foliolle. No niin, ja siinäpä se olisi nyhtöpossu uunipaniini. Oh my God.
Nyt ne on ready, mutta näitä on ihan mahdoton tälleen tästä ruveta syömään naamaan, niin käärästään näihin folioihin ja syö foliosta. Siinäpä ne on valmiina. Jano juomaksi Coca-Colaa ja siinäpä ne meillä on aivan jäätävän kokoiset. En taas tiedä paljon painaa, mutta veikkaan, että 700 grammaa kipaalle. Ajattelin tehdä vähän semmoset maltillisemmat, mutta näin tässä taas jälleen kerran kävi ja kuumahan tässä tuli. Katsotaan, maistetaanpa. Herran jumala. Siis onko tässä niinku mitään järkeä? Siis tässä tää nyt on. Hänet saa niinku mitään järkeä. Pulled porkkia ihan hulluna tuolla sisällä. Patonki on just niin rapsakka kuin halusinkin. Vielä en päässyt ihan tonne täytteeseen asti. Otetaanpas uusi. Ihan törkeä hyvä. Tää on kyllä mahdottoman hyvä. Piti vähän pyyhkästä naamaa ja tai vähän tuota pöytääkin ja lattiatakin pyyhkästä. Nyt on kyllä paniinien paniini. Tällaista en oo vielä tehnyt tälle kanavalle, että isosti mennään jälleen kerran. Ehdottomasti tykkäystä. Nyhtöpossu maistuu aika pienesti kyllä, mutta kyllä se sieltä tulee. Siis eipä kyllä varmasti jää syömättä peukaloja. Jälleen kerran 5/5. Hemmetin hyvä tuo cheddarin yhdistelmä. Nyt toimii. Oh. Aivan järkyttävää, ei mitään järkeä. Mitä helvettiä, kulma karvoistakin majoneesi. No, vähän sattasta, mutta räpää tässä roisku. Mutta tämmönen. Ehdottomasti suosittelen testaamaan. Ehkä pikkasen maltillisemmin, tai ehkä toinen tommonen patonkipaketti, niin saatte näistä 4 kappaletta vähän semmosia iisimpejä keissejä, mutta meitsi näköjään sai tungettua tohon samaan kaikki. Hemmetin hyviä. Uunikasvisvideosta tosiaan jäi tuota nyhtöpossua, niin päätin vähätä tämmöset uunipaniinit. En mä tiedä, voiko niitä sanoa uunipaniineiksi, mutta ihan itse sävelsin, niin kuin nähtiin jälleen kerran, ja määrät aivan randomilla, mutta mitään muuta jään yli kuin ton verran sitä koskelaskia cheddaria. Ihme. Kaikki meni, ja tälleen kyllä, kun ei avaa ihan noin iso auki tota paniinin päätä, niin pystyy vetämään kyllä ilman sotkematta. Tässä nyt tuli aika monen sotku kyllä kieltävän. Mutta hyviä on siitä huolimatta. Veikkaan, että joka ikinen palanen tulee syöty. Eikä tässä tämmönen ruokavideo tällä kertaa. Nyt on PP:t loppunut, ei ole joulukalenteria, valitettavasti ei tullut tänä vuonna mättökalenteria, on ollut niin paljon kaiken näköistä, mutta tässähän meillä on vuosi aikaa sitten seuraavaan kalenteriin miettiä, että mitäs me ensi vuonna keksitään sitten. Panostetaan sitten ehkä pikkasen enemmän tai katsotaan nyt taas, mikä tilanne on silloin ensi vuonna. Onneksi on muutamalla alkanut joulukalenteria. Pääsee itse kerrankin tälle sivusta seuraamaan joulukalenteri. Ei tarvi itse olla se, joka hökäilöi siellä ensimmäisenä tekemään kaikki typeryet ja videot. Nyt päästään katsomaan, miten muut saa se aikaan. Pääsee nauttimaan joulusta. Aattelin ottaa semmoisen rennon joulu. Laita ehdottomasti kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Setit vaan varmaan luultavasti kasvaa. Ei ne tästä pienene. Roitsuvlogs kiittää ja kuittaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.